Covidin aiheuttamasta pakotteesta etätyöstä on tullut meille kaikille enempi vähempi uusi normaali, jonka kanssa pitää tulla toimeen. Tällä kertaa puhutaan siitä, että miten sä voit parantaa sun etätyökokemusta ja työn tehoa etätöissä. Ihan ensimmäinen asia, rutiinit. Etätöissä saattaa tulla tunne, että vitsi, voisi nukkua vaikka vähän pidempään. Älä tee sitä. Laita kello soimaan ihan normaali aikaa. Hoida aamutoimet ja pistä työvaatteet päälle, jotta tulee se tunne siitä, että nyt alkoi työ. Sitten aloita ja päätä työpäivä. Aamutoimien jälkeen siirry aamiaispöydästä erilliseen työtilaan, jotta sä tiedostat henkisesti, että nyt alkoi työt. Ja päätä, minä kelloaikana sun työpäivä päättyy ja lähde vaikka käymään ulkona kävelylenkillä tai tee jotakin muuta, joka breikkaa sen työpäivän. Se oli siinä. Näinä etätyöaikoina joku hyvä puolikin on. Sä voit hyödyntää päivän valoa, jota näin talvikaudella on huomattavan vähän. Pidä vaikka keskellä päivää tunnin tauko, käy ulkona ulkoilemassa lenkillä tai hyödynnä se, että sä voit hyödyntää sitä päivän valoa olemalla ulkona, koska sun työaika on ihan yhtä hyvä, koska sun ei tarvitse matkustaa töihin, niin se työmatkan ajan voit hyödyntää sieltä, hyödynnät sen päivän valoa itsellesi. Muista syödä ja juoda. Etätöissä on kovin helppo ajatella, että kun tässä nyt istuu kotona, no mä skippaan lounaan. Älä tee sitä. Valmistele ruoat etukäteen ja pidä huoli, että syöt lounaan silloin, kun lounas normaalistikin syödään, ja syöt välipalat, koska ihmisen pitäisi syödä 5 kertaa päivässä tasaiseen tahtiin, jotta sun energiatasot pysyy yllä. Ja samoin myöskin, että jos sä syöt liian harvoin, niin itse seuraus on, että sä saatat lihota. Ja vielä viimeisenä asiana, työtila. Tosiaan alussa jo sanoin, että siirry aamiaispöydästä työtilaan. Mieluiten työtila todellakin, jos suinkin mahdollista, jossakin muualla kuin keittiöpöydän ääressä. Pidä huoli, että sulla on siinä hyvä työtuoli, mieluummin oikeasti työtuoli eikä mikään keittiöjakkara. Voit kuvitella, että miltä tuntuu istua työtuolilla tai keittiöjakkaralla 8 tuntia päivässä. Ja työpöytä sellainen, että se on sulle oikealla korkeudella. Ja sitten tosi tärkeä asia myöskin, siinä on hyvä valaistus, koska etätöissä meillä on vähän väliä Teams- tai Zoom-kokouksia, jossa pitää pystyä olemaan videon välityksellä. Pidä huoli, että sulla on valaistus siten, että siihen tulee sun kasvoihin valo, takana ei ole ikkunaa auki, vaan että valo tulee sopivasti, niin että sun kasvot näkyy hyvin siellä kuvassa. Toisaalta se auttaa myöskin sun keskittymään töihin silloin, kun sä et ole niissä kokouksissa. Sä näet hyvin tietokoneellesi ja pystyt hoitaa asioita hyvin. Tämmöisillä vinkkeillä tsemppiä etätöihin. Toivottavasti nähdään ihan naamatustenkin.